Loistavaa. Joonas, olisiko meillä mainoskatko pikkuhiljaa käsillä tässä? No mä voin pitää tästä semmosen, sinä aikana kun sä kaivat niitä mainoksia esille, niin mä voin pitää sellaisen pikku semmosen tunnen vähän väliin. Eli seuraavaksi seuraa mainoksia. Last mode! Last mode! Onko nälkä ihana? Tarvitsetko helistintä? Osta pivo. Aivan, lataa se. Pivo. Myös sinun taskussasi. Myös lisää mainoksia. Ai perhana mikä keli. Taidaanpa lähteä Tillikan terassille janojuomalle. Tuu säkin. Joonas, mennäänkö Tillikan terassille tässä pikkuhiljaa? Miltäs tuntuu? No mennäänkö? Antti Rinteen tämä teknologia mahdollistaa sen, että näillä hikeillä voi luultavasti mennä tuonne Tillikan terassille selostamaan ja rupeaa olemaan se hetki käsillä, että luultavasti sinne myös menemme. Se on juurikin näin ja tosiaan Peukku Henri painaa täällä likaista duunia tälläkin hetkellä ja hän ei saa täältä yhtään kavereita paitsi minut ja Henri. Kysytäänpä uudestaan, onko edellään kivaa olla koulun vihatunut henkilö tällä hetkellä? Kyllähän se nyt näkee päältä. Kyllä Henristä näkee päältä, että hän on onnellinen. No niin, eli kilpajärjestys on se, että ensimmäisenä koskien menivät tietoteekkarit, sen jälkeen tulevat Index, eli tuotantotalouden kilta. Ja tämä... No niin, täällä annettiin mielipide jonosta aivan välittömästi tähän Joonan äskeiseen kommenttiin, mutta kolmantena koskien menee ympäristöteekkari kilta! No niin, eli täällä tunnelma on täysin käsi kosketeltava. Ei tästä ole mitään epäselvyyttä. Täällä on kova meininki. Kerro jos mielipide. Kysytäänpä vähän vielä mielipidettä, että mites täällä menee täällä ympäristöteekkareiden keskuudessa? Vesi on lämmintä ja olut on kylmää! Tämä on lähinnä kaikkien fuksien mielipide tällä hetkellä, koska he eivät ole käyneet vielä koskessa. Vanhana teekkarina voin kertoa, että ei se vesi niin lämmintä ole. Elikkä fukseille tiedoksi meidän virallinen valokuva ja nimen tuntematon Matti tuli kertomaan meille, että katsokaa lepeikerholaisia päin, jolloin saadaan hyviä kuvia. Elikkä rantaan päin katsotte, jos haluatte muistella menneitä myös. Elikkä saadaan hyviä kuvia näillä eväillä. Matti näyttää peukkua, eli sanoin ihan oikein tämän lauseen. Kovat jätkät ja kovat mimmit ja jätkät ei tämmöisiä neuvoja tarvitse, koska he näyttävät aina hyvältä kuvissa, kuten normaalin teekkarin kuuluu. Vai mitä, Miro? Kyllä Joonas, näytän hyvältä. Kiitos sinullekin. Wow. Eikä täällä saada taas haastatteluja. Mikä oli sitten toive täällä Fuksipojalla? Mahdollisimman vähän dippausta. Kiitos Fuksipojalle tästä. Äiti mua jännittää. Ei mitään, minua jännittää teidänkin puolestanne, mutta ihan jatketaan harjoituksia. Tosiaan missä mahtaa Joonas lyllertää siellä, koska en tiedä, missä ei näy kaveria. Joonas kommentoi jotain. Joonas varvustaa täällä sen verran, että saattaa näkyä. Niin mä olen täällä Fuksien joukossa ja seuraavaksi voisinkin ottaa lausunnon, että mites tämmönen
Sattumalta sattui Kuneteekkari Kilta tänne meikäläisen haastatteluun, niin minkälainen jäynä teillä oli? Mikä oikeutti tämmöisen 4. sijaan tässä jäynäkisassa? Kerros oikein omin sanoin. Huijattiin ihmisiä sillä, että meillä oli uusi maksujärjestelmä. Ja se perustui siihen, että tunnistauduttiin kehon eri osilla. Ja oli perussormen jälkeen ja sitten oli vähän ääni- ja liiketunnistusta. Mutta sitten kliimaksina oli toi kielenjäljen tunnistus. Ja jengi siellä nuoli meidän älymuovia kameran edessä ja se oli hauska. No se on ehdottomasti ollut varmasti siis todella hauskaa. Hyvä Koneteekkari Ilta. No niin, ja täällä alkaa Index siirtymään pikkuhiljaa koskeen päin ja ensiksi mennään koriin ja täällä on vielä tunnelma katossa, mutta pian se on lattiassa, voin luvata teille kaikille.